Sain soiton ja 0,3 sekuntia kului. Mä tiesin heti, kuka hän on. Asuimme Keravalla ja siellä oli semmoinen kansalaiskoulu. Ja kansakoulun kolmannella luokalla oli pistetty kaksi ryhmää samaan luokkaan. Ja tämä opettaja nimeltään Seija Lipponen teki minun suuren vaikutuksen. Hän oli uljas, komea, tummasilmäinen, tukka hyvin, kaikki hyvin. Hänellä oli karismaa. Hän pystyi pitämään sen neljännen luokan mölypojat aisoissa ja hoitamaan molempien luokkien opetukset tosiaan samassa tilassa. Toinen juttu, mikä hänellä oli, kun kirjoitin kirjan Otavan pyynnöstä 2003 omasta pikkuelämästäni, niin hän soitti sen jälkeen, koska mä olin maininnut hänet siinäkin. Ja sitten hän kertoi mulle semmoisen pienen anekdootin, että niin Pirjo, että kun hän meni opettajan huoneeseen, niin siellä muut tulivat kysymään, että miksi kirjoitit Pirjon aamunavauksen. En minä sitä kirjoittanut, se tuli ihan Pirjon omasta päästä. Eli hän antoi mun tehdä ja muun muassa kaikki joulu, tai ei niitä nyt ollut kuin kaksi kolmantena vuotena, joulunäytelmä, kevätnäytelmä, sain tehdä käsikirjoituksen ja toki varastaa itselleni päärooli ystäväni Helkan kanssa. Ja se, mikä on niin kuin se tärkein juttu tässä, että hän oli niin kannustava. Hän oli jopa niin kannustava ja innostava, että kun silloin ei ollut kännyköitä eikä reissuvihkoja eikä mitään, mutta hän jollain tavalla sai yhteyden äitiini ja sanoi, että tuo tyttö haluaa nyt esiintyä. Että vieppä hänet Yleisradio tai MTVC tai jonnekin. Ja siitä alkoi mun filmstar-urani alle 10-vuotiaana 400 filmissä ja yhdessä kuudelmassa. Kaikkiaan sanoisin, että ylipäätänsä äidinkielen opettajat on muovanneet minusta sitä, mitä olen. Thank you.